No niin, morjesta. Tänään on pelipäivä. Kouvolaa ollaan lähössä ja tunnin päästä on lähtö, niin katsotaas mitäs täällä, onks täällä vielä ketään pelaajia? Hyvä Rine, mitä sä täällä teit? Uudet luistimet on tullut, joululahja. Toivoitko pukilta? No kyllä niitä on pitkään ollut jo toivelistalla ja nyt on tullut ja sinivalkoiset nauhat, muutenkin vähän sinistä ja valkeita. Onkohan se olympiareissu tiedossa? Late ottanut mut joukkueessa. Ei, pystyykö pitää paikkaansa? No ei tää nyt varmaan muustakaan voi kertoa, jos nauhat on sinivalkoiset, kun luistimet tulee. Kyllä liitto jotain yrittää mulle viestiä. No näin jo. Kerros vähän niistä luistimista, mitä niissä on niinku... Ei näytä ihan normaalilta. No joo, nää on tämmöset Truen luistimet, näitä on. Viime kaudella lähtee Nestori pelas meidän joukkueesta samoilla luistimilla ja mulla ja Suosen Teemulla on tällä kaudella, että nää tehdään ihan jalan mittojen mukaan, että kuvataan semmosella kameralla nilkat ja jalkapöydät ja siitä sitten tulee muotti, minkä mukaan sitten Amerikoissa tehdään nämä luistimet ja ne tulee sitten ja nyt ne on niin tiukat, että ne jalkaan kyllä tästä me, että pitää laittaa ensiksi uuniin lämmitykseen ja pidetään vähän pitempään uunissa kuin noita normaaleita, niin sanotusti normaaleita luistimia ja sitten vedetään luistimet jalkaan ja kiristetään nauhoilla ja tehdään se viimeinen muotoilu ja sitten tulee kyllä ihan jalanmuotoiset, mullakin on vähän erikokoiset jalat, että on pari numeroa eroa, niin on kyllä itselle tosi hyvä systeemi, että oon tykännyt paljon ja tosi pehmeät on luistimet eikä purista eikä hierä mistään ja nopeasti peliin valmiit. Näytäs vähän niitä luistimia. Näyttää läpässä ainakin lukee jotain. Mitäs tekstiä siellä on? No siinä on niihin saa kolme kirjainta, sai ottaa molempiin läppiin, niin keksin tuon oman lempinimeen tuolleen, kun laittaa yhteen, että siinä lukee hyssy, niin tunnistaa sitten luistimet. No niin, siinä on vähän mielikuvitusta joutunut käyttää. No sitä ei niin hirveästi ollut, niin tuli vähän tämmönen tylsäkkä ratkaisu. Hyvä, moro. Morjes.